voitetaan lotossa, voisin ostaa ponin. Mäkin haluun olla isona formulakuski. Mitähän toi salarakas tarkoittaa? Mä en mene enää ikinä uimaan. Tekeeköhän meidänkin isä noin? Pitää soittaa heti mummolle. En enää ikinä mene mäkkäriin. Onkohan meillä rahaa ruokaa? Mustakin tulee isona missi. Onkohan minun sijaan ihmeellä sellaista? Mikähän toi povipommi tarvitsee? Miksi toi on se?